Psalmista 105. Kiittäkää Herraa, huutakaa avuksi hänen nimeään, kertokaa kansoille hänen suurista teoistaan. Laulakaa hänelle, ylistäkää häntä, kertokaa hänen ihmetöistään. Ylistäkää hänen pyhää nimeään, ilotkoot kaikki, jotka etsivät Herraa. Turvautukaa Herraan ja hänen voimaansa, etsikää aina hänen kasvojaan. Muistakaa aina hänen ihmetyönsä, hänen tunnustekonsa ja hänen tuomionsa, te Abrahamin, hänen palvelijansa jälkeläiset, te Jaakobin pojat, jotka hän on valinnut. Hän on Herra, meidän Jumalamme, hänen valtansa ulottuu yli koko maan piirin. Hän muistaa aina liittonsa, tuhansille sukupolville antamansa lupauksen, liiton, jonka hän teki Abrahamin kanssa, valan, jonka hän vannoi Iisakille. Hän vahvisti sen ohjeeksi Jaakobille, teki Israelin kanssa ikuisen liiton. Hän sanoi, sinulle minä annan Kanaanin maan, perintöosaksi minä määrään sen teille. Kunnia isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Herra Jumala, taivaallinen Isä, sinä loit päivän valon hallitsemaan pimeyttä. Auta meitä ottamaan vastaan hyvät lahjasi, jakamaan rakkauttasi keskenämme ja vaeltamaan valon lapsina. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden.